Moikka, mun nimi on Anni Lapatto. Tämä on semmoinen ohjelma, missä puhutaan muun muassa ulkonäköpaineista, naisellisuudesta, siitä saako mies meikata, tämmöisistä asioista. Ja sitten me ratkotaan myöskin erilaisia ihonhoidon ja meikkaamiseen kauneuden pulmia. Tänään mulle vieraaksi saapuu Janne Mustonen, taikuri ja jonglööri. Ja tiedän, että et ole ihan mikä tahansa jonglööri, vaan moottorisaha jonglööri. Ja sit sä oot perheen isä ja yrittäjä. On tavallaan selvinnyt tosi hyvin siitä silleen, että okei, se on, oli ahdistavaa silloin ja se vielä pitkään ahdisti sen jälkeen. Mutta semmoinen viilentävä, että se on aika paljon kivemmalta tuntu. Eli ehdottomasti aina sekä kasvoille että sitten sinne kaulan alueelle. Ei miehille voi niinku olla mitään, että siellä on se hellästi hieruvia mikrorakeita siellä. Siellä pitää olla lekasoraa, mikä niinku hierotaan naamaa ja moottoriöljy vähän sen.